Jukka Voutilainen, ensimmäinen kiinnitys finaalipaikkaan. Hieno 5-2 voitto Lukosta. Tuoretaan fiilikset ottelun jälkeen. No varmaan erikoistilanteet ratkaisi tänään, että oltiin tehokkaita ydinvoimalle ja tapettiin heidän ylivoimansa. Tämä oli varmaan ylivoima hyvä, ehkä 5-5 löytyy parannettavaa ja vähän erilainen vastustaja. Niin, 5-5 peli aika tasasta mun mielestä. Ylivoima oli voima ratkaisi tänään ja maalivoittopeli. Ville sanoi, matka jatkuu, mutta pystyttiin kyllä takaa nauttimaan niistä maisemista. Ainakin näytti, että se peli oli parempaa mitä pelikanssarjassa. No joo, vaikea silleen verrata, kun niin erilainen vastus, että vähän suoraviivaisempi ja vähän vähemmän kiekottelee ja syöttelee omissa. Kova vastus ja kova peli tulee sitten ylivoimalla taas. Käydään hieman ottelua erakohtaisesti läpi. Taisi mennä kaverilla avauserässä lataus aika lailla ylitte ja sitten siihen iskitte kaksi hyvää ylivoimamaalia. Miten sä tuon avauserän näet? No kyllä joo, että kaveri tuli kovaa, yritti taklata ja ilmeisesti vähän kaiken maailman kahakoita hässäköitä sinne järjestää ja se päästiin ylivoimalle ja hyödynnettiin se, niin se kuitenkin vie vähän sitä momentumia tavallaan meidän suuntaan. Ja toinen erä oli varmaan mun mielestä ainakin semmoinen fiilisiä, että 5-5 näin meidän paras erä. Ja totta kai kaveri antaa kaikkensa siihen loppuun, niin tuli kahden maalin päähän, mutta tärkeä maali neljään yhteen sinne ja sitten hyvin taistettiin loppuja tehtiin tyhjiä. Ihan hyvä suoritus kuitenkin. Tosiaan Tappara on pelannut paljon Lukon kanssa pari viime kauden aikana ja varmasti skautta sitten Lukkoa ennen peliä. Oliko Lukko odotunlainen ja vähän näkyy ainakin jossain kohdassa, että ehkä toi 7 ottelun sarja Bluesia vastaan niin näkyy jalassa, kun olit aktiivisia. No vähän mulla on vaikea siihen kommentoida mitään, mutta että tosiaan alkuun yritti Lukko tosiaan tulla kovaa ja kestettiin hyvin sen ja hyödynnettiin sitten ylivoimalla. Että totta kai me oltiin skautettu Lukon peliä ja tiedettiin, että on vähän erilainen vastus. Mutta pystytään kyllä parantamaan vielä tästä, että tämä ei ollut kuitenkaan parasta Tapparaa. No sä oot tullut kyllä tuon loukkaantumisen jälkeen melko ryminällä takas kuvioihin ja tänään taas pari syöttöpistettä. Mitenkä kommentoisit omia otteita ja minkälaista on pelata tuossa Juntin ja Krisun keskellä? No siinähän on ihan kiva pelata, että se kemia löytyi siinä heti, että semmoisia pelaajia, joiden kanssa mä tykkään pelata, että tykätään pitää kiekkoa, syöttää kiekkoa ja liikkua, että ajatellaan aika samalla lailla. Ja ylivoimalla on siinä keskellä. Mun rooli on maskimiehenä siinä keskellä ja laukaus sitten tulee paikka. Että siinä mä oon Ruotsinkin vuosina ollut aika usein siinä seissut, niin se on ihan tuttu paikka. Miten tästä mennään sitten kohti perjantaita? Ei mitään, venytellään ja otetaan hieronnat ja syödään hyvin ja huomenna palautellaan. Ja ollaan sitten perjantaina niin valmiita pelaamaan, että voitetaan peli. Miten teidän pitää pystyä pelaamaan perjantaina ja mihinkä Lukon peliin on iskettävä, että saadaan toinen kiinnitys? Ei varmaan samalla lailla erikoistilanteet 5-5 peliä paremmaksi ja eiköhän se riittää.